parissa vuodessa. Kyllä, minä lähettelen niille soittoääniä. Mä voin tulla kaljalle. On se jännä. Tuopit otetaan, juttua isketään, puhutaan kaikesta, maa ja taivaan. Kesken lauseen lähti, yksi jäi puhumaan. On se jännä. Mies ja ääni. Okei, mulla ei ole sitten seuraa. Hyvä, mä luen tätä kirjaa. Haavaa tekstiä. First, my man, long time no ocean. Hei, otetaan päiväkalja. Kyttäjä toimittaja, friendit. Mä en ole sun kaveri, sä olet hirveä jätkä. Ihan sun aamutelevisiota. Jumalauta, kovaa läppää koko ajan. Jätkä oikein paino. Sä tunnet mun seuraa, koska ihailet poliiseja. Halusit lapsena olla. Nyt olet vanha ja läski. Ota mut ja kuvausryhmä joskus mukaan pidätykseen. Mä en anna sulle mitään skuppeja. Etkä istu siihen. Noin sä istut siihen. Mä menen töihin sinne. Pöysti. Hyvät vanhat ihmiset. Teillä on talossanne laittomia aseita. Ne pitää antaa pois. Ei niitä saa pitää. Eikö teillä ole muuta tekemistä kuin kiusata järjestelmää? Missä arvokkuus? Nyt tehdään niin, että marssitte ulos reumaattiset kädet niin ylhäällä kuin ne taipuu. Mitä teidän vanhempanne sanois, jos te tietäis mitä te puuhaatte? Mitä Stolperi sanois? Mitä Matlock sanois? Kävetkää! Kyösti, pöysti rikospoliisista. Teillä on kotona ne laittomia aseita, huomutatteko ne meille? En. Saammeko hakea ne, kun olette päiväunilla? Ette. Saadaanko uutisten aikana hakea? Ei. Mitä teette, jos tulemme väkisin sisään? En. Tässä rupeaa suoranaisesti uhkaamaan, mutta me tapetaan koko sakki. Eikö se sulla on tutti? Mitä lasu vaivat? Mä olen täällä asemaravintolassa. Missä sä oot? Muualla. Eikö me sovittu, että tänään me pidetään hauskaa? Ei. Sä halusit tehdä jotain keskeistä. Mulla on ensi viikolla joku tapaaminen jonkun kanssa yhdestä jutusta. Joku soitti mulle. Tuistu. Mä olen töissä. Sä olet niin urautunut. Mitäs tehdään? Teoria. Toi ukko on vanha. Vanhat ihmiset on usein prinsessoja. Ne kaipaa huomiota. Teoria päättyy. Mitä toi tarkoittaa käytännössä? Tässä ei auta muu kuin Adolf Eichmann -metodi. Anna luuri. Hyvät vanhat ihmiset! Maan korkein poliisijohto on hätäkokouksessaan hallituksen kanssa taipunut tarjoamaan seuraavaa. Jos te luovutte aseistanne, te saatte senaattorin arvon ja ikuisen syytesuojan sekä kotimaan että kansainvälisen rikostuomioistuimen edessä. Lisäksi teidät haetaan panssaroidulla helikopterilla ja kuljetetaan Väli-Amerikkaan, jossa teille räätälöidään uusi henkilöllisyys. Lopuksi teille annetaan 1 000 000 USD merkitsemättöminä seteleinä. Maailma odottaa ratkaisuanne henkeään pidätellen. Miltä kuulostaa? En usko! Perhana sä olet hyvä! Urhan muuri! Haloja? Kuuluu! Asia selvä. Urho, minun pihallani seisoo joku teini-ikäinen poliisi ja sen kaksi samanikäistä kollegaa. Ne vaatii minua luovuttamaan kaikki vanhat pyssyt. Puolisolla on aikaisetkin. Mutta sinä olet puolisolla. Ei, mutta pyssy oli. Joo, pyssy oli puolisolla. Mä tulen joku kohdallisuun. Mä haluun mukaan piipitykseen. Toimintaa kaipaa. Sinä siivoa tänään. Herpomies, pöysti tässä. Tää sun upseerikerokaverissa on sitkeä. Kuinka pitkälle sen kanssa saa mennä? Hoidatte sen erittäin hienotunteisesti. Helke on hieno mies, maan selkärankaa, jos voidaan sanoa. Kaikki maatumisvertaukset sopii oikein hyvin. Et sano noin sitä hienosta ihmisestä.